Suomesta. Kenelle? Terveisiä Suomesta. No, pampin nyt. 15-16 astetta lämmintä. Siinä on hyvä video. Mitä sä nyt tekee? No heitä ne housut pois ja sit rippaa kunnolla. Mitä sä... Nimenomaan. Mika? Siellä tolla tavalla. Ei täällä ole mitään näytettävää. Auta isä. Come to daddy. Come to daddy. Pois tuo mies minusta. Come to daddy. Come to daddy. Daddy loves you. Mitä sulla on tossa syylä? En mä tiedä, siihen on tullut semmonen. Syylä. Ei kauniilla pojalla voi puristaa. syylä olla kädessä. Ei purista. Ei tule mitään. Ei tule. Ja tähän päättyy tämä